Lähtölupa on annettu, eli 3 auton tiukka lähtö ja kilpailuhan aina silloin on 2 kuljettajaa ja nyt on 3, niin se on kova. Eli sieltä Savolainen Jani Hondala ottaa todella tapakana. Toista Michelin ja Kinnunen Jukka Rantaniemen oma poika pitää tällä hetkellä häntä paikkaa. Mutta tiukastahan tuo nippu tuossa on, että hätä ei ole kellään, kuka vaan voi vielä voittaa, kuka vaan voi nopeasti. Se viimeinenkin siellä kaikki paikat 1-3 on ajettavissa vielä. Ja kovaa mennään Savolaisen Janin johdolla. Tässäkin ensimmäinen 2 lähtee semifinaaleihin ja yksittäisään lakkooliin. Tässä tapauksessa jokaisella on ajettavissa. Voi paska. Kukko-reitin kiinnissä numero 13, numero 19 Kinnunen Jukka Lintulan reitin kiinnissä 2. Nyt sinne Michelin auto hyytyy siihen nattikopin eteen joku tekninen ongelma. No oli se hyvä, että saatiin tämäkin taltioon. Koska kova vääntää. Nyt katsomaan sun naamaa, tunne oikein kävelee. Ensimmäistä sijoituksesta, mutta toki sinulle vielä niitä ois pitänyt pistää se kamera siihen ruskia kuvaamaan. Joo. Voi helvetti. Onkohan tää joku... Paljon himmailla. Ja siellä paikkaa lähtee sitten viimeiselle kierrokselle puolustamaan ja pitämään perässä tulee sitten Kinnusen. Lähtiköhän sillä se vaihekeppi? Varmaan lähti, nimittäin kun tossa just rykässy isompaa. Ajelkaa ihan nätisti maaliin vaan ja niin, jatketaan sitten seuraavassa lähtö. No sitähän voisi epäillä, kun ainakin tommosella kohtaa lähti.